No niin, Jami Kuparinen häkkäröidä täällä Turun Fightful Corrissa. Mulla on Teemu Pakkalan, joka voitti Ruotsin Konstantinos Perssonin melko dominoivalla suorituksella. Onneksi olkoon. Kiitos. Näytti siltä, että kaverille ei oikeastaan mitään sua vastaa, että sä niin kuin siinä ensimmäisessä erässä sulla oli muutaman kerran aika tiukka RNC ja erän lopussa toi heel hookki, niin mitä ihmeessä kaveri selvisi siitä? No okei, se heel hookki tosiaan mun mielestä se jopa vähän napsahti, että sen takia se liukesi siitä sit ja sit mä vaihdoin sen suoraan nilkkalukkoon ja ihan loppuun asti mä kyllä väänsin sitä. Mutta aika liukas jätkä, että kyllä mä olin varma, että se eka RNC tulee. Mä olin niin varma, että se tulee, mutta sitten kulmasta huudettiin, että älä hapota itseasiassa, että käännyt päälle. Sitten mä käännyin päälle ja aloin lyömään ja ihan hyvin osuskin. Toiseen erään kun mentiin, niin kyllä se oli aika loppu sitten. Itse alkoi vasta niin kuin dieselin käynnistys siihen. Miten sulla oli sujunut treenaaminen tähän matsiin? Näytti ainakin, että sulla oli kardioa ja oli niin kuin kaikki tuntui olevan kunnossa. No mun valmistautuminen on mennyt ihan hyvin. No pieniä vastoinkäymisiä on ollut, mutta niistä ei sen enempää. Mut valmistautuminen on ihan jees. Juise Saarinen on tehnyt mulle treeniohjelmaa ja sitä on noudatettu aamujumpista lähtien ja se on näköjään tuottanut tulosta. Et sellaisen lähdettiin semmoiselle gameplanille, että vapari jujutsua. Et dominoidaan siellä matossa just ja otetaan tiukat positiot ja sit jos lyödään, niin lyödään, mutta ei lähdetä väkisin lyömään eikä lähdetä väkisin tekemään mitään lukkojakaan. Et jos ne tulee, niin sit ne on tullakseen. No, mitäs sua nyt sitten luvassa niin kun tässä tulevina kuukauksena on sun mitään grappling-kisoja tai mitään muuta? En tiedä tällä hetkellä. Et paikat vähän kronaa, että pidetään ihan pieni paussi, semmoinen 2 kuukautta palautellaan ja sitten katsotaan homma uudestaan. Mutta syksyllä olisi tarkoitus taas sitten aktivoitua uudestaan. Et tänä vuonna ainakin 3 vaparimatsia vielä, 2 tai 3. Onko sulla nyt haaveissa tässä vaparisuhteen lähteä tuonne ulkomaille vai pysytte? Sen näkee sitten, että mennään askel kerrallaan. Hei, onneksi olkoon todella tyylikäs voitto. Ja ei muuta kuin onnea tulevaisuuteen. Kiitos.